Me olemme Kroogan ydinkeskuksessa, kauppakeskuksessa myöskin, koska edessä oleva rakennus, sen paikalla 1900-luvun alussa tuli kauppiaksi Pohjanmaalta liikemies Daniel Evert Snellman. Ja hänen poikansa Heimo jatkoi siinä liiketoimintaa, mutta vaihtoi Snellmanin nimen 1935, silloin kun merikarvialaiset lähes 2000 ihmistä muutti ruotsinkieliset sukunimet suomenkielisiksi. Ja niin Snellmanista tuli Sevio. Tämä on ollut kauppakeskus myöskin sen jälkeen, kun Seviolla ei ollut jatkajia, niin siinä oli A ja E Anttilan liiketilat. Tämä oli myöskin päätepysäkki. Eli Sevion rantaan Porista tulla linja-auto aikanaan pysähty sinne. Jos se onnistui pysähtymään tähän, kun oli liukkaat kelit, niin ainakin kaksi kertaa tiedetään, että linja-auto meni tuonne mereen asti. Mutta ei kukaan ole hukkunut siinä, mutta etuosa painui veden alle. Että se oli todella liukas paikka. Sitten mä haluan kertoa sitä, että kun tuolla, missä on tuo pysäkkipaikka, niin siihen tuli Merikarvian ensimmäinen ja ainoa rautatie. Nimittäin Salmen saha, joka oli noin kilometrin tuonne keskustaan päin, niin Salmen sahan omistajat oli fiksuja kavereita ja päätti, että sieltä on niin pitkä matka, että täytyy rautatiellä tuoda lautatavara tänne satamaan maailman markkinoille. Ja niin se toteutettiin. Ja se sai Allin rata-nimisen nimen. Ja Alli Vuorisalo asui lähellä siellä sahaa, niin Allista tuli sitten sen radan nimikko lähetti. Tuota aluetta, tuossa ranta-aluetta sanotaan Kontiokouhin rannaksi. Merikarjaseura haluaisi, että siinä korostettaisiin enemmänkin Kouhin sahasuvun merkitystä. Ja jotenkin se olisi vaikka riittäisi, että se olisi Kouhin aukio. Kontio-nimi on meille vähän vieras ja Merikarvialehdessä aikanaan kerrottiin, että miksi siellä Kontio-sana on. Mutta Kontio oli turkulainen silakkaparoni ja siitä on se Kontio-nimi tullut tänne. Muutaman vuoden ne vaikutti Merikarvialla. Tämä oli oikeastaan merkittävä kauppakeskus. Koko tämä nykyisin kauppatien nimellä jo 1910-luvulla, niin tästä Ylikylään mennessä oli 12 kauppaa. Ja tämä kauppa on osuusliike Kansanliike. Kansan kauppa, sen todellakin kerroin jo, että Frans Kuusinen tuli tuolta jostain Siikaston alueelta tänne. Osti tämän talon oman käyttöönsä ja myi sen sitten kansalle. Ja kansan kauppa oli merkittävä nimenomaan työväestön kauppa. Osuusliike Kansa. Tuossa kaupassa oli monennäköistä toimintaa. Erityisesti tulee mieleen, että meidän pitkä mies Dolmen, eli Myllyrinne Väinö, ruukasi käydä tässä kaupassa ostamassa äidilleen säkillisen 50-kiloisen säkillisen ruisjauhoja. Ja hän sitten tuossa kainalossaan vei ne tuonne kilometrin päähän Brandinvikiin. Ja täällä myöskin sen ajan sekä Snellmanilla että sitten tuolla takana oleva Aleksanteri Lindénin kaupoilla oli tuolla rannassa omat varastot. Poristahan tuotiin laivoilla tänne kaikki myyntitavara. Ja muun muassa Snellman toi 17 000 kiloa suolaa vuodessa tänne, koska suolaa tarvittiin paljon silakan säilymisen kannalta. Tämä mäki, joka tähän avautuu, on Tarttilan mäki ja sen takana on Annun mäki. Ne oli sataman ja Kroogan poikien urheilukenttinä. Siellä laskettiin mäkeä ja tehtiin kaikennäköistä muuta hyvää toimintaa.
Tässä oli Luomasen talo aikanaan. Ja tuo Henrikssonin talo, tämmöinen vaalea talo tuolla takana, niin se oli Vallilla-niminen talo. Ja lisäksi tämän alueen takana oli niin eristyksellistä jo Merikarjalla, että siellä oli siirtolapuutarha. Myytiin 3x5 metrin alueita vihanneksia varten siinä sodan, vähän ennen sotaa ja sodan jälkeen. Sen ajan merimiehet, satamajätkät ja tämän alueen ihmiset niin kokoontui parantamaan maailmaa tällä alueella.